No, kutomusta, moi! Tänä aamuna, mulla oli huono aamu, niin sit mä keksin, että miten mä teen tämän mun työn. Eilisessä presentaatiossa, niin kuvitelkaa, tekstiiliopettaja pyysi, että mä tekisin isomman työn. Ikinä ei ole tapahtunut näin, että tekstiiliopettaja pyytää isompaa. Mutta nyt tapahtui. Se jäi vaivaamaan mua. Niinpä mä sit kun mulla oli huono aamu, niin mä keksin, että miten mä teen tän. Ja nyt mä oon tehnyt tässä vähän kokeiluja. Ja mä vähän niinku treenaan, kun mä kokeilen. Niin tästä tää lähtee. Nukkaa tulee. Nyt mä oon kokeillut pellavalla, mutta sitten tää tulee oikeasti silkistä. Moi!